toi on aikaa taideteollisen korkeakoulun jälkeen, jossa design oli se, niin kuin se oppisuunta periaatteessa. Eli tehdä käyttöesineitä. Sitä ennenhän oli Kankaanpään taidekoulu, jossa opiskeltiin sitten ihan oikeastaan kaikkia taiteen aloja. Se oli 2-vuotinen ja kaikki oli niin kuin vielä paletissa mukana. Toi on sitten vähän myöhäisempää vaihetta. Tein siis tuommoisia isoja käyttöesineitä, joita ei voi mitenkään käyttää ainakaan mun voimilla. Ja niitä tuli enemmänkin, siis ton tyyppisiä esineitä, että yhtä aikaa. Oli niin kuin design-esine ja sitten siitä tuli veistosta ja sitten päinvastoin, en muista enää. Mutta toi värinkäyttö tolla tavalla, niin siitä lähti kyllä, että on tuommoinen niin kuin rosonen metallilla käsitelty pinta ja sitten tuollaiset posliinivärejä muistaakseni, noi kirkkaat värit siihen aikaan oli. Ja arabialta niitä sitten pystyi saamaan. Nämä abstraktit teokset mulle liittyy paljon ihmisiin ja toisin sanoen ihmisluonteisiin. Kuka on niin kuin leuhka, kuka on ylpeä, kuka masentunut ja tuossa ne on ihan selvästi esillä. Mutta aika paljon siis. Ja yleensä teoksia oli ainakin, tein semmoisia niin kuin kokonaisuuksia, joissa oli 2 tai useampia. Että aina niin kuin ryhmiä. Ja tietysti semmoisia, niin kuin, että kun tekee yhden, niin haluaa tehdä vaihtoehtoja. Siis niin kuin seurata sitä samaa ideaa, mutta tehdä niin kuin sitä eri lailla. Ja sitten sillä se niin kuin menee eteenpäin. Kaikki ne työvaiheet ja aikakaudet ja muuta, että sitten kun tekee yhden keksii, että tuosta voisi vielä ehkä tutkia noita luonteita enemmän, niin sitten myöhemminkin, vaikka ne tulee ihan toisen näköiseksi teokset, niin aina ne jotenkin niin kuin liittyy siihen samaan sarjaan tai omaan sarjaansa, mutta niitä on, niin kuin sitä työskentelyä on jatkettava. Tuossa on semmoinen vaikeus just, että kun siinä on ikään kuin 2 kappaletta, mutta ne on täytynyt rakentaa molemmat tietysti yhtä aikaa. Ja tämä tyhjä tila tuonne väliin. Ja se ei ole sitä, että se olisi vaan leikattu, vaan se on myös 2, niin kuin ikään kuin 2 kappaletta. Mutta että kun se lähtee se tekeminen sieltä alhaalta vähitellen kasvattaa, vaan rakentaa, niin ne on rakennuttava molemmat koko ajan, molemmat puolet, ja sitten ne taas tapaa täällä ylhäällä. Että, ja voin sanoa, että siinä on niin kuin, en ikinä lähtisi tekemään enää tuollaistakaan tänä päivänä, liian suuri töini. Tässä työssä, minkä takia se on oikeastaan valikoitunut mulle tämä keramiikka, niin sen takia, että tässä on kaikki työvaiheet sellaisia, jotka mä voin itse tehdä, mä en tarvitse ketään. Tähän liittyy nyt hirveän paljon tietysti toi materiaali, tutkiminen ja noiden metallien kanssa, siis empiiristä kemiaa. Täytyy tietää, missä lämmössä lasi sulaa, mitä lämpöä minä käytän niiden sulamiseen. Ja sitten missä taas, ja nämä metallit täytyy sulaa ihan samassa lämmössä. Ja se on noin toi 1200 astetta, mitä mä käytän.
nuo kuvat on Hämeen museosta vuodelta 1998. Ja silloin jaettiin se Hämeen museon alakerta siskon kanssa. Noiden ruukkujen sisällä on kierteet, mutta kaikki erilaisia. Yleensä noin mun näyttelyteokset tai osa niistä on tommosia installaatioita. Ja sitten toi ylimmäinen kuva on myös semmosista isoista ruukuista, joka ikään kuin ne on tehty niin kuin vain osa ruukkua, että se ikään kuin menisi maan sisään. Ja mulla oli siellä vielä hiekkaa sitten, että saattoi tulla niin kuin jonkun niiden suusta. Että ne näyttää niin kuin, ja, mutta ne pysyy just noin ja ne on tehty sillä lailla, että ne ei ole kaivettu mihinkään. Että oikeastaan tuommoinen ajatus vieläkin mua kiehtoo. Että. Ne on valkoisia. Mutta esimerkiksi keramiikka, niin sehän ei, se ei itsessään niin kuin hehku, niin ne on päällystetty paperilla, joka sitten tekee ton, antaa ton, heijastaa ton valon. On mennyt muutama vuosi, että noi on kertyneet, että on saanut tehtyä nuo työt, mutta sitten, että ne tapaa toisensa tuommassa ryhmissä. Ja sitten se on mun tapani tehdä, koska mitään ei tule nopeasti. Että se kestää ja se pitää saada kestää se, myös sen, niin kuin sen installaationkin miettiminen. Niin se vaan syntyy sitten pikkuhiljaa.